Hei kaikki! Tervetuloa tähän videoon, jossa esittelemme @RevMedia Finland YouTube-kanavan ja revmediafinland.blogspot.com blogisivuston. YouTube-kanava. Esittely. @RevMedia Finland on kanava, joka keskittyy mainitse aiheita, kuten teknologiaa, mediaa tai muuta relevanttia sisältöä. Sisältö. Kanavalta löydät mainitse videoformaatit, kuten opetusvideot, arvostelut tai vlogit. Uusia videoita julkaistaan säännöllisesti, joten tilaa kanava, jotta et jää paitsi. Yhteisö. Liity kasvavaan yhteisöömme ja osallistu keskusteluihin kommenteissa. Osa 2. Blogisivusto. Esittely. RV-Media Finlandin blogisivusto, revmediafinland.blogspot.com, tarjoaa syvällisempää tietoa ja artikkeleita aiheista, joita käsitellään myös YouTube-kanavalla. Sisältö. Blogista löydät uutisia, tietoa ja opastusta tekoälyn maailmaan. Jokainen artikkeli on kirjoitettu asiantuntevasti ja tarjoaa lukijoille arvokasta tietoa. Yhteisön osallistuminen. Kommentoi ja ajatuksesi artikkeleista. Haluamme kuulla mielipiteesi ja keskustella kanssasi. Kiitos, että katsoit videon. Muista tilata @RevMedia Finland YouTube-kanava ja vierailla revmediafinland.blogspot.com sivustolla. Nähdään seuraavassa videossa, *.